Kun katsomme maailman uutisia, on helppo hukkua yksityiskohtiin ja päivänkohtaisiin kriiseihin. Jos kuitenkin astumme askeleen taaksepäin ja tarkastelemme kokonaisuutta, piirtyy esiin selkeä ja karu kuva. Maailma on jakautunut kahteen perustavanlaatuisesti erilaiseen leiriin. Tämä ei ole uusi ilmiö, vaan vuosikymmeniä, ellei satoja vuosia, jatkunut kamppailu kahden vastakkaisen yhteiskuntamallin välillä. Toisella puolella ovat vapaat, demokraattiset maat. Näissä maissa kansalaisilla on perusoikeudet, sananvapaus, oikeus valita johtajansa ja mahdollisuus tavoitella omaa onneaan. Nämä ovat maita, joita usein kutsumme kehittyneiksi maiksi tai länsimaiksi. Mielenkiintoinen sattuma on, että näissä maissa on vahva kristillinen perintö, joka on muovannut niiden arvopohjaa ja kulttuuria. Vielä arkisempi, mutta paljastava havainto on, että nämä ovat pääpiirteissään niitä maita, joissa voit turvallisesti juoda vettä suoraan hanasta. Se on pieni, mutta konkreettinen symboli toimivasta, luotettavasta ja sivistyneestä yhteiskunnasta. Toisella puolella ovat autoritaariset, orjuutetut maat. Näissä valtioissa valta on keskittynyt pienelle eliitille tai yhdelle johtajalle. Kansalaisten oikeuksia poljetaan, sananvapautta ei ole ja toisinajattelijat vaiennetaan. Näitä maita kutsutaan usein eufemismeilla, kuten kehittyviksi maiksi tai kehitysmaiksi. Todellisuudessa ne ovat usein järjestelmiä, jotka estävät kansalaistensa kehityksen ja pitävät heidät köyhyydessä ja pelossa. Tämä kamppailu ei ole vain teoreettinen. Se on jatkuvaa kilpailua vaikutusvallasta, resursseista ja ideologisesta herruudesta. Olemme nähneet lukuisia proksisotia, joissa nämä kaksi leiriä tukevat vastakkaisia osapuolia. Kuwaitin sota, länsi vapautti maan autoritaarisen Irakin miehityksestä. Afganistanin sota, Neuvostoliitto tuki kommunistihallintoa ja länsi tuki sitä vastustaneita vapaussotureita. Israel vs. Palestiina. Demokraattinen Israel on jatkuvassa konfliktissa autoritaaristen ja terroristijärjestöjen tukemien palestiinalaisryhmien kanssa, joita rahoittavat ja aseistavat muut autoritaariset maat. Venäjä vs. Ukraina. Klassinen esimerkki, jossa autoritaarinen Venäjä pyrkii tuhoamaan demokratiaksi pyrkivän naapurimaansa ja vapaa maailma tukee Ukrainan selviytymistaistelua. Kylmä totuus on, että olemme vähemmistössä. Vain noin yksi kahdeksasosa maailman väestöstä asuu täysin vapaissa demokratioissa. Ei ole mitenkään itsestään selvää, että meidän mallimme voittaa tai edes selveytyy. Kautta historian pahantahtoiset valtiot ovat oivaltaneet, että helpoin tapa horjuttaa vapaita maita ei ole aina sotilaallinen hyökkäys, vaan sisältäpäin rapauttaminen. Tähän he käyttävät hyväkseen demokraattisten yhteiskuntien avoimuutta ja kansalaisten hyväuskoisuutta. He etsivät ja manipuloivat hyödyllisiä idiootteja, ihmisiä, jotka idealismin tai tietämättömyyden nimissä ajavat asioita, jotka todellisuudessa palvelevat autoritaaristen maiden etuja. Esimerkit historiasta ovat selkeitä. Suomen sisällissota. Neuvosto-Venäjän masinoima punakapina oli suora yritys kaataa nuori Suomen demokratia ja liittää se osaksi nousevaa kommunistista autoritääristä imperyymiä. Länsi-Euroopan rauhanliike. Kylmän sodan aikana Neuvostoliitto rahoitti ja organisoi laajaa rauhanliikettä, jonka ainoa tavoite oli saada Eurooppa riisumaan aseensa yksipuolisesti. Tämä olisi jättänyt sen täysin Neuvostoliiton sotilaallisen ylivoiman armoille. Vihreän liikkeen alkuperä. On esitetty vahvoja väitteitä, että Neuvostoliitto oli mukana perustamassa ja tukemassa Saksan vihreää liikettä. Tavoitteena oli vastustaa ydinvoimaa lännessä, mikä horjuttaisi Euroopan teollisuutta ja tekisi erityisesti Saksan riippuvaiseksi venäläisestä energiasta. Kuten olemme nähneet, tämä strategia onnistui täydellisesti. Tämä ilmiö ei ole kadonnut minnekään, se on vain muuttanut muotoaan. Nykypäivän räikein esimerkki on, kuinka autoritaariset toimijat masinoivat lännen seksuaalivähemmistöjä ja heidän tukijoitaan asettumaan väkivaltaisen ja äärimmäisen homofobisen Hamasin ja autoritaarisen Palestiinan puolelle. Tämä on hyväuskoisten hölmöjen hyväksikäyttöä, joka on viety täysin uusiin, absurdeihin sfääreihin. Maailma on vaarallinen paikka, ja kamppailu vapauden ja sorron välillä on todellinen. Autoritaariset valtiot käyvät jatkuvaa hybridisotaa meitä vastaan. Ne käyttävät hyväkseen avoimuuttamme, mediaamme ja hyväntahtoisia ihmisiä omien päämääriensä ajamiseen.
Siksi on tärkeämpää kuin koskaan ymmärtää tämä iso kuva. On tärkeää kysyä, kenen agendaa jokin liike tai ideologia todellisuudessa palvelee. Älä anna tunteidesi sumentaa järkeäsi. Älä ole hölmö. Älä lähde mukaan autoritaaristen maiden hybridivaikuttamisen välineeksi levittämällä heidän ideologisia hankkeitaan. Puolusta vapautta, demokratiaa ja tervettä järkeä.